Me ollaan tänään tultu tänne Pyhännälle pitämään tuulivoimayleisötilaisuutta Konnunsuon tuulivoimahankkeen osalta tänne Maaralan kylätalolle. Asukkailla on mahdollisuus vaikuttaa tuulivoimahankkeeseen hankekehityksessä aika monessa kohtaa. Tuulivoimahanke itsessään vaatii kaavoituksen ja kaavoituksesta Suomessa vastaa kunnat. Ja sen vuoksi myös sitten tosiaan kunnan kanta tuulivoimaa on hyvin ratkaiseva. Jos hanke lähtee liikkeelle, eli kunnan hallitus hyväksyy kaavoitusaloitteen, alkaa hankkeen suunnittelu, joka tarkoittaa ympäristövaikutusten arvioinnin tekemistä, ja siinä rinnalla kulkee kaavoitus. Ensinnä tehdään ympäristövaikutusten arviointiohjelma, ja sen jälkeen arvioidaan ja valmistuu ympäristöarviointiselostus ja samalla kaavaluonnos. Ne kulkevat siis käsi kädessä. YVA-ohjelmastoja järjestetään yleisötilaisuus lakisääteinen, ja sitten kun arviointi valmistuu ja kaavaohjelma valmistuu, niin niistä järjestetään myöskin yleisötilaisuudet. Sen jälkeen YVA on valmis ja suunnittelu jatkuu tekemällä kaavaehdotus, joka sitten menee lopulta kunnan valtuuston päätettäväksi, eli hyväksyykö kunta kaavan. Sitä ennen on yleisötilaisuudet, ja kaikissa näissä yleisötilaisuuksissa on mahdollisuus sitten ihmisillä keskustella ja vaikuttaa näihin. Ja kunnan valtuusto sitten päättää, että hyväksyykö se kaavan, yleiskaavan hankkeelle vai ei. Lisäksi me hankekehittäjät järjestetään tällaisia vapaamuotoisia matalan kynnyksen yleisötilaisuuksia, jossa sitten paikalliset pääsee kertomaan omia huoliaan, mitä kyseinen hanke ehkä sitten aiheuttaa, ja niistä voidaan keskustella täällä sitten yhdessä. Yleisötilaisuuksissa ihmisiä kiinnostaa säännönmukaisesti maisema, koska voimalat sitä muuttavat. Sitten toisena on melu ja meluksi koettava ääni. Se osittain myöskin pelottaa. Ja kolmas varmaan on maankäyttö, eli metsästys ja marjastus. Alueella liikkuminen on hyvin yleisesti kysytty. Siinä on kolme yleisintä. No, mites meillä meni ilta? Hyvin. Ihmisiä tuli parikymmentä. Ne kyseli ja puhui, ja mehän saatiin tietoa ihan mukavasti, ja sitä varten me täällä oltiin. Oikein normaali, hyvä henki. Kyllä. Kiitos.